Syvä tervehdys YouTube. Aika esitellä semmoinen uusi ohjelmasegmentti, jota ajattelin ruveta pitämään päällä Tyypin puolella. Joka sunnuntai Outo Gallup. Eli kanavani toistuvista ohjelmista tämä tulee olemaan ensimmäinen. Mulla on muutamia muitakin niin kuin juttuja, joita niin kuin olen miettinyt semmoisiksi niin kuin show-ideoiksi, joita ruvetaan pitämään varmaan. Seuraava, mitä todennäköisimmin tulee olemaan, rehelliset uutiset. Ja se niin kuin tämän Oudon Gallupin kanssa tulee muodostumaan sitten sen niin kuin show, tai siis tämän koko kanavan niin kuin sen viikoittaisen pohjan. Mutta niin kuin tämänkertainen ja ensimmäinen, Outo Gallup. Jos olisit byjama-banaani, olisitko B1 vai B2? Ja mä en tiedä ihan tasan tarkkaan, että miten tää vastausmenetelmä niin kuin tulee menemään. Vastatkaa vaikka tonne kommentteihin. Jos jossakin vaiheessa muutetaan formaattia, niin kerron siitä niin kuin sitten kyllä. Mutta tässä vaiheessa on varmaan helpompi niin kuin pitää siellä niin kuin tyyliin niin kuin kommenttisektorilla. Joten niin kuin vastatkaa lyhyesti, siis silleen niinku B1 tai B2. Jostain syystä tää on aina kiinnostanut mua. Pyjama-banaani. Mitä vittua. Sitten seuraava, mikä niinku täytyy kanssa ottaa tähän mukaan, on siis se, että jos kyseessä on Outo Gallup, ja mulla on niinku oikeesti monia kysymyksiä, joita keksin ihan itsekin, niin kuin, että joita voidaan kysyä niin kuin tässä näin. Mutta myös kysymyksiä saa ehdottaa, ja niin kuin, yksi mitä haluaisin niin kuin nähdä on siis silleen se, että ihmiset niin kuin tekis videoita, niin kuin, että laittais videovastauksia, joissa on kysymyksiä. Niin kuin tehdään vaan tämmönen niin kuin hauska juttu. Siis silleen niin kuin Outo Gallup. Siis silleen niin kuin ja järjetöntä tilastotietoa oudoista kysymyksistä. No, ihan vaan niinku huumorilla. Siis tilastot on muutenkin siis silleen fucking freakia juttua, että niinku just joku tämmönen Outo Gallup voisi olla niinku se hyvä. Okei, elikkä tämmöisenä pikakertauksena. Ensimmäinen video, luultavasti pitkässä sarjassa niin kuin yhtä outoja videoita, aiheenaan Outo Gallup. Ensimmäinen kysymys, jos olisit pyjama-banaani, olisitko B1 vai B2? Vastaukset mielellään kommentteihin mahdollisimman yksinkertaisina, ja jos haluat esittää oman Outo Gallup-kysymyksesi, niin laita se video vastauksena tähän videoon.